Morjesta taas. Tänään tultiin tänne Seitsemiseen päiväkierrokselle ja käydään kiertämässä tuommoinen seitäkierros tästä ympäri. Alkaa olla kesäloman viimeinen päivä ja tulin vähän katsomaan, että olisiko täällä etelässä tullut jo ruska vähän pidemmälle, mitä siellä Urho Kekkosen kansallispuistossa. Mä oon tosiaan Mikko. Tästä lähtisi tämmönen päivän kierros Seitsemisessä. Lähetäs kattoon tosta ensin näitä kylttejä vähän, mitä sieltä löytyy. No niin. Tässä näyttäisi olevan vähän eri nimellä toi sama lenkki näköjään. Eli tämän mukaan nyt ollaan täältä pohjoiskierrosta kiertämässä. Me ollaan tällä hetkellä tuolla ylhäällä Kulomäellä. Siitä lähdetään sitten tuota pitkin alas ja käydään tuolla Koverolammilla. Sieltä lähdetään takaisinpäin sitten Pitkäjärven kautta sinistä viivaa pitkin ja takaisin tänne. Ettei homma ei mennyt ihan liian helpoksi, niin otin vielä mun koirat tästä mukaan. Meillä on jo kovat menohalut päällä, niin ei mitään. Lähdetään skäppäille ja katsotaan tuossa matkan varrella vähän eväsretkeä. Ja sitten mulla olisi ensimmäistä kertaa riippumatta mukana ja pitäisi se yrittää virittää tarpeineen ja muineen. En ole vielä ikinä koittanut, niin saa nähdä minkälainen taistelu siitä tulee. Ei mitään, lähdetään kävelemään. Tälle päivälle on tosiaan luvattu vähän vesisadetta. Ei pitäisi paljon tulla, mutta muutama pisara. Se ei nyt ainakaan meikäläistä haittaa. Koirat voi vähän kastua, mutta kuuluu asia. Vähän kostea tunnelma, eikä tässä nyt kovin monta autoa ollut, mutta on tosiaan perjantai-aamu, että täällä ei toivon mukaan mitään ryysistä tänään ole. Kuten näkyy, niin täällä lukee taas seitäkierros nimellä. Ei se haittaa. Lähdetään. Ollaan ilmeisesti nyt tuolla ylhäällä risteyskohdassa ja lähdetään tuosta alaspäin kävelemään. Tässä pitäisi tulla vissiin seuraavaksi sitten tuolla Kirkaslampi nyt ainakin. Mennään sinne katsomaan, jos siinä ei tekisi vähän notskia ja nauttia. Monesti tälleen, kun lähdetään koirien kanssa vaeltamaan, niin tää alkoi vähän tällaista häseltämistä koirilla automatkojen jälkeen. Aika paljon energiaa ja aluksi mennään vähän puskasta puskaan ja ihmetellään, mutta kyllä ne yleensä siitä sitten vähän rauhoittuu, kun ensimmäisen kilometrin päästään eteenpäin. Metsän syli. Onneksi jalkan olet juuri voittanut päivän yllätysarvonnassa auringonmatkan. Idästä länteen, rauhaa rajattomasti, surullisi sammal tyynyn määräämättömästi metsän syli. Okei. Okay. Noniin, mennään. Tämä meidän juniori tykkää syödä noita marjoja, niin sanoin, että mustikkapuskissa syömässä. Vähän lahoja meinaa olla nämäkin pitkospuut, että taitaa olla vähän vanhoja nämäkin jo. Tietty oma fiilis näissäkin, mutta jos rupeaa olemaan niin lahoja, että ei enää kärsi astua, niin rupeaa olemaan vähän hankalaa, näin märällä varsinkin. Noni, Kaija, mene. Mene.
kasvaa jonkun verran paljon tätä kuusta tää. Muodostunut aivan tämmönen kuja tänne. Uimaanko se niin näin? Nee. Hauska nähdä, miten erilainen kontrasti tässä on tässä maastossa verrattuna, kun juuri tuli kotiuduttua Urho-Kekkoselta. Täällä on paljon mäkisempää, puut on paljon valtavan kokoisia. Todella enemmän tämmönen metsätyyppinen maisema. Mukava hiljasta täälläkin on kyllä. Tossa tosiaan näytti, että 5 kilometriä vielä olisi matkaa seuraavalle paikalle. Ja tässä on ihan mukava rauhallinen perjantai-aamuna käpsytellä yksikseen täällä ja tutkia vähän luonnon ihmeitä. Koiratkin alkaa pikkuhiljaa olemaan vähän rauhallisempia ja rupeaa tämmönen rento tahti tässä. Joku eläin tässä on mennyt polun ylitte, koska molemmat koiras yhtäkkiä rupes nuuhkimaan ilmaa hirveästi ja katsomaan molemmat samalle puolelle ja rupes vetämään tuonne metsään. En tiedä mikä siitä on mennyt ja mitään jälkeä mä en itse nähnyt, mutta selkeästi jotenkin haju ainakin löytyy. Nyt ollaan tultu joku pari kilsaa sieltä parkkipaikalta. Tässä on vielä jäljellä joku vajaa 4 kilsaa tänne. Täältä löytyy oikein tämmöstä kivan näköistä mäkimaastoa. Ei täällä käynyt ihan hirveästi tätä ruskaa vielä ole, mutta tuossa suolla rupeaa näkymään, että lehdet vähän punertaa maastossa. Kyllä täällä tällainen viileys ja kosteus on. Samoin huomaa, että ötököitä ei ole lähellekään niin paljon. No niin, mene. Lähdetään skiipeilemään. Täältä löytyy jotenkin isoja siirtolohkareita ilmeisesti. Ihan järeen kokoisia kyllä. No niin, mennään vai? Tulee jo vähän tällaista mäkisempääkin maastoa ja tässä tulee oikein lämmin. Mulla on tässä nyt pelkästään tuommoinen merinokellasto alla ja rupeaa silti olemaan kyllä aika kuuma. Ei oikein ilma niin kuin liiku nyt täällä. Vedonko justiin tällaisessa jossakin pohjukassa täällä, että ei oikein ilma pääse kiertämään, mutta kohta joutuu niin kuin ottamaan kyllä takin taas pois päältä. No niin, ruvetaan saapumaan pikkuhiljaa tänne Kirkaslammin notskipaikalle. Vielä näyttää 0,4 kilsaa ja sitten taas Koveron suuntaan jatkus tonne. Koveralla 1,3 kilsaa, että aika nopeasti tää pätkä loppu viimein tuli. Kurkataan tästä karttaa vielä. Jees, eli me lähdettiin täältä Kulomäestä. Tätä reunaa pitkin tultiin tästä alas. Nyt me ollaan sitten täällä. Käydään tuolla Kirkaslammen rannassa katselemassa vähän notskipaikkaa. Ja sitten jatketaan vielä täältä tänne Koveroon. Varmaan tästä Koverosta mennään sitten tätä yläkautta Haukilammen kautta. Tänne ja sitten tuolta takaisin ylös. No niin, ollaan täällä Kirkaslammin tällaisella keittokatoksella. Tässä ei varsinaisesti leirintäaluetta ole, mutta tämmönen keittokatos.
Ja tässä on oikein tämmönen laituri, tässä pystyy vaikka käydä uimaskin, jos haluaa. Oli tässä oikein tommonen perinteinen seitsemisen vaellus, että pääsin tähän keittokatokselle ja sain kaikki mun keittokamat tuohon leviteltyä, niin pamahti bussi lastillinen on jotenkin vaihto-oppilaita ilmeisesti, tai englantia puhuivat keskenään ja oli saksalaista ja venäläistä ja muita, niin todennäköisesti vaihto-oppilaita ja heillä oli sitten opas mukana ja kävi tässä evästauon vetämään. Tämähän täytti kokonaan, mä sitten vetäydyn vähän siihen reunemmaksi ja tein siinä itse nuudelikin. Sain keitettyä, mutta bussilasti nyt lähti ja nyt on taas vapaus ja hiljaisuus. No ei vaan. Kyllähän tänne ihmisiä mahtuu ja ei siinä sinänsä mitään saahan tänne tulla. Ei täällä, en olettanutkaan, että täällä nyt ihan yksin tarvitsee vaeltaa, mutta koiralla olisi kiire lähti eteenpäin, joten eiköhän me pakata tuosta reppuja ja lähdetä jatkamaan taas. Jos tää olisi se vajaa pari kilosaa sinne coverolle, niin sinne suuntaan seuraavaksi. Joo, tässä tosiaan menee toi tie näinkin lähellä. Ehkä ihan toi pääväylä, niin se kulkee ihan tästä Kirkaslammin katospaikan vierestä, niin sinänsä vähän huono spotti. Mutta ei se mitään. Jatketaan. Tässä työmaa-alue. Ja no eipä se meidän sinne päin tarvitse mennäkään. No niin, tässähän tuli oikein ihmisiä vastaan polullakin, että aika isojen rinkkojen kanssa kolme tyyppiä ennen tai coverin jälkeen periaatteessa tässä. Rupee taas tässä lämpö puskemaan päälle, kun sai syötyä hyvin alle ja veti takin kiinni ja lähti kävelemään. Kyllä tässä taas lämmin tulee. On täällä sen verran mäkiä kuitenkin ja tätä kivikkoa, että kyllä tässä paikat lämpii. Kohta pitäisi olla coverolla. Sitten käännetään tosiaan jo vähän takaisinpäin. Huomasin tässä omasta aikataulusta, että meinaa jopa tulla ehkä vähän kiire tässä. Kello rupeaa olemaan jo lähemmäs yhtä ja mulla oli alun perin tarkoitus, että mä kolmen aikoihin lähden ajelemaan takaisinpäin, mutta eipä tää ole kiveä hakattu. Kyllä meillä on tässä sen verran aikaa, että tämä vedetään loppuun. Tässä vähän ennen coveron varsinaista parkkipaikkaa on tämmönen coverolammen tämmönen telttailualue. Tästä aika hyvät muistot itsellä. Mä olin juniorina kova partiolainen ja täällä on oikeastaan se ensimmäiset semmoiset muistot ulkona telttaretkeilystä. Tosiaan oltiin partion kanssa. Kun mä olin yläasteikäinen, niin me oli semmoinen armeijan sissiteltta ja oltiin sen kanssa täällä yötä. Siinä on yksi ensimmäisiä sellaisia kunnon yöretkiä, mitä mä oon tehnyt. Ja sielläkin muistui hyvin mieleen, oli iso kaveriporukka, joiden kanssa täällä oltiin. Juuri täällä samassa paikassa. Tämä on muutenkin tämmöinen ihan kiva paikka. Tässä on tämmöinen portaikko ja menee tämmöinen laituri tuonne. En tiedä, onko levää ollut tai muuta, mutta ihan mukava paikka. Tässä on aika rauhallinen, vaikka ihan tuossa lähellä on toi varsinainen parkkipaikka sitten. Ja siellä on aika suosittu semmoinen lähtöpaikka, mistä ihmiset tulee. Täällä on oikein tehty tämmöinen tulipaikka, missä on kannet ja kaikki. Ja siinä ilmeisesti ne, jotka tuossa tuli vastaan, on näköjään pitänyt tuli. Olisikohan jopa yöpyneet täällä. Ei siinä. Jatketaan coveraa kohti. Ja täällä pitäisi olla kaivo. Käydäänpä kurkkaamassa. Nimittäin vähän tankkailla tuota vettä.
No siellähän on kaivo. Katsotaan, saadaanko me sieltä vettä pihalle. Niin kyllä siisti vanhan ajan kaivo. Ei ole tullut aikoihin tollaista käytetty lapsuudena joskus viimeksi. Lähdetään katsomaan sitten tätä pihapiiriä tästä. Ollaan siis tosiaan nyt tässä Koverolla ja tässä on tämmöinen vanha maatila. Täällä järjestetään jotenkin tällaisia tapahtumia kesäisiin ja siellä on jotenkinlaista museosysteemiä. Tässä nyt saavutaan tähän Koveron pihapiiriin. Tässä on näköjään tehty tämmönen porttikin. Tätä ei viimeksi ennenkään ollut, kun mä oon tässä käynyt. Todella hieno tämmönen vanha pihapiiri. Vanhat tällaiset seipa-aitaat. Tällaisella mäen päällä tämmönen hieno tupa. Kannattaa kyllä tulla tsekkailemaan tänne, ja se ei oikein näkään. Se on ollut viime vaikka toissa kesänä, kun mä täällä kävin, niin täällä oli tällainen sinkkuvaellustapahtuma. No niin, täällä nämä on nämä opiskelijatkin. Ja siellä on maassa tuommoinen pesä, ampiaispesä. Kohta koirakin siellä naamallaan sen, niin tekee hyvä. Ja tässä oli jo toinen aikaisemmin. Ei vitti oikein näiden koirien kanssa jäädä hirveästi zoomailemaan siihen. Niin pieniä koiria tekee aika pahaa tollainen naama. Joo, tosiaan siinä on ne samat opiskelijat nyt sitten kuuntelemassa jotakin historialuennoitsijaa siinä. Ilmeisesti tätä markkia siinä esittelivät vanhan kansan tapoja. No niin, ja helikopterit ja kaikki täällä. Kuinkas muut? Täälläkin on selkeästi paranneltu näitä polkuja nyt ihan parin vuoden sisään, koska kun mä tästä viimeksi kävelin, niin tää oli semmoista aika suopohjaista ja mädäntyneitä pitkospuita, että kyllä täällä on ihan, nythän tässä on oikein tämmönen valtaväylä, saa vetää soratietä menemään. Ei se koko matkaa tällaista ole kyllä. Tässä tulee kohta semmonen pieni lampi, niin siinä voisi ehkä ottaa pikku paussin vielä. Pikäs mieli keitellä vielä kaakaa tässä, mutta en mä ehkä ihan näin nopeasti tähän perään vielä, kun vielä on vatsa täynnä nuudelia. Katsellaan vielä joku hyvä paikka, kun säästettäis sateilta vaan loppuun asti. Täältä löytyi tämmönen. Tässä on vissi jotenkin vanhan ajan työkalu, jotenkin äkeitä hevosen perään ja joku kelkan jämä siellä oli. Ja näitä ilmeisesti käytetty niinku tuossa heinäniityllä ennen vanhaa, ja tässä on jotenkin tällaisia ilmeisesti tällaisia vanha tuon maantilan vanha ja tällaisia heinälatoja tai työkaluvarastoja suht lähellä tästä kun lähdette, ja tuossa on takana ilmeisesti sitä vanhaa heinäniittyä sitten. Aika jännästi täällä ihan keskellä metsää nämä vajat, mutta kaipa tämä huoltoreitti on ennen ollut vähän isompi, metsättynyt vaan. Komeata tämmöstä suomaisemaa. Koirakin totesi, että nyt on parempi viilentyä ja hyppä suo mahaa myöten. Mä vähän uimaan, mutta eipä kai siinä.
Onneksi otin pyyhkeen mukaan, niin saa vähän edes kuivata koiria ennen kuin laittaa aukkoon. No niin, mene. Mene nyt. Tästä seuraavaan tiehaaraan. Jes. Jos tää kamera tarkentaa, niin... Elikkä nyt tultiin tuolta Kirkaslammelta takaisinpäin ja kierrettiin tää koukku täältä Koverolle. Lähtiin tästä Koveralta tänne ylöspäin Tuolalla ja mennään tästä Haukilammelle. Vedetään sen ohitte tonne. Siitä taas ylöspäin. Jes, ehkä tuolla Pitkäjärvellä voisi. No ehkä mä säästän vielä ja mennään tonne. Iso Kivijärvi. Siellä olisi ehkä hyvä ottaa sitä viimeiset notskit ja... Notskit ja sitten kaakaot vielä. Tää on ihan mukavaa maastoa kävellä. Ollut ihan sopivan rentoa kyllä tämä käveli nyt. Heitin tossa oikein hienot lervat äsken. Tossa oli semmonen kivi ja mä katsoin, että siitä vaan, niin olihan se sateen jälkeen ihan pirun liukas. Tuli semmonen oikein kunnon kyljelleenkö nähdy siihen, mutta sen verran pehmiästi tulin alas, ettei onneksi sattunut mihinkään. Kaija, älä viitti. Jatketaan matkaa. Noni. Nyt saavuttiin tänne Haukilammille. Ei täälläkään ketään. Yksi pariskunta tuli tässä vastaan äsken, mutta muuten on hiljasta. Tääkin on oikein tämmönen kunnon telttailupaikka. Täällä on aika paljon näitä selkeitä telttapaikkoja, mihinkään pystytty telttaa. Että kyllä tänne mahtuu ihan hyvin ja saa varmasti lomassakin rauhassa vielä. Vaikka pari muutakin olisi. Hienosti tuossa taas menee tuommoinen laituri tänne. Pääsee vähän pulahtamaan ja peseytymään. Oikein kivan näköinen paikka. Ja kuin näköinen tässä on ongellakin. Jättänyt hienosti siimat sinne roikkumaan. Tässä saavutaan tähän siltakohtaan. Elikkä nyt ollaan kävelty täältä Haukilammilta nyt tänne asti. Tässä on tää risteymäkohta ja tästä lähdetään tänne pohjoista kohti. Tässä on yksi mun lempparispoteista täällä Seitsemisen puistossa tämä vanha silta. Tää on jotenkin hieno paikka tässä. Mä tykkään aina pysähtyä vähän ja katsella maisemia ja fiilistellä vähän. Joo, kiutis. Vähän juotetaan koiria ja pidetään pieni tauko ja jatketaan sitten matkaa. Odot, ei mennä. Täällä oli tällaisia hauskoja onttoja, tukkeja lahon tuolta sisältä. Niin kuin lasten saaduissa tommonen onttoonkalo. Muutenkin tällaista tosi vanhaa metsäpohjaa ja kuivettuneita puita paljon. Tässä tuli tämmönen niin kuin mönkkäriura nyt, mitä seurataan. Vähän leveni polku ja hyvinkin avara. Oli tässä joku näköjään semmonen edellä kävellyt, kun aika tuoreen näköiset kengänjäljet meni tuossa kurakossa. Mutta aika rauhassa täällä kyllä saa tosiaan kävellä. Saavuttiin tähän Pitkäjärven paikalle ja tässä on tällainen tosiaan oikein vuokratupa. Nuotiopaikka. Elikkä tuu.
vielä pikkasen matkaa, jatketaan 2,6 ja päästään tuonne isolle Kivijärvelle. Siellä sitten viimeiset matkat. Sielläkin oikein hieno laituri, että penkit on. Kaivo vesi tossa näytti olevan. Niin kivan näköinen paikka, veneet löytyy. Ja sieltä vaikuttaa. Sen verran favorittia hommaa tää suolerämpi menee, että kyllä mä täällä nyt skipata tällä kertaa. Tää taitaa olla enemmän joku marjanpoimijoiden reitti tai jotakin vastaava. Että ei nimittäin oikein napusta. Tää ihan vitsin märkä. Mulla ei ole taaskaan mitään saappaita jäljessä. Näköjään koiria kiinnostas kyllä. No nyt rupee näyttää vähän paremmalta meikäläisenkin kengiltä. Tulee nyt aika nopeasti repästyy tää loppumatka tosta. Katsotaan tosta karttaa vielä, niin näytän missä mennään. Tää oli hyvinkin tällainen, tästä menee ihan autotie tähän varaustuvalle ja sitten jatkuu toi mönkkäri reitti vielä jonkun vertaa sinne coveralle päin. Eli tää on aika tällaista hyvää baanaa tulla, vaikka fillarilla. Jes, tästä nähdään. Elikkä täällä oli se silta, mistä tultiin. Tästä ollaan nyt jatkettu tänne jo ja äsken oli tuolla se varaustupa. Siinäkin oli kaivo, sai vettä otettua siitä ja tossa oli tosiaan puomit. Tässä tulee tosiaan ihan tämmönen tie nyt tänne. Se lähtee tie koukkaamaan tonne, mutta jatketaan tästä vielä suoraan tänne ja tonne iso Kivijärvelle. Siellä sitten notskit ja katsellaan mitä keksitään. On tässä vielä niinku reilu tunti aikaa siihen mun aikamääräisenkin, että kyllähän tässä hyvin ehtii. Täällä oli karpaloita aivan punaisena. En ole kovin usein nähnyt missään näin paljon. Sillä tosin niin paljon täällä suola pyörinytkään tähän vuoden aikaa, mutta siistin näköistä, nää on tosi hyviä, meikä tykkään. Ehkä ihan pikkasen raakoja, vielä vähän tollasia kovia ja valkoisia. Kaija innostuu ainakin tonkimaan niitä. Vähän muutakin. Onko sammal hyvä? No on aivan parasta. Taas löytyi oikein tämmönen kujamainen polku täältä. Pitkää suoraa ja kasvistoa on niin, ettei muuten näin kuin tämä polku. Hauska fiilis kävellä tällaista. Tuossa oli vähän välimatkaa ja tultiin semmoista metsäautotietä, melkein semmoinen hiekkatie, mitä pystyy aivan henkilöautolla ajamaan. Sitten on kyllä helppo ja nopea kävellä, että tämä matka kyllä taittuu ripeästi tässä. Tämäkin on tämmöinen joku hiekka ajettu tähän pohjalle, niin tähän on pehmeä ja mukava kävellä täällä. Metsäkujan päästä paljastui tämmönen mukava lampimaisema. Pikkasen tuulta vielä ja
tää viidentää oikein mukavasti. No joo, sen notskipaikka jäi kyllä nyt hyödyntämättä. Oli siinä se lampi vieressä, niin tuuli justiin tuolta etelän suunnasta niin lujaa, että kyllä mä olin aivan jäässä, kun mä yritin sinne istua. Sitten siinä oli vähän polttopuuta, niin oli sen verran kosteita, että mä ajattelin heti niin kuin suosilla skipata, että en jaksa ruveta askartelemaan. Riipparin pystytys jäi nyt kyllä siinä tekemättä kanssa, että en rupee virittelemään siinä tuulassa. Katsotaan vielä, jos tässä matkalta löytyisi joku pikkuspotti, mihinkä pääsisi testaamaan, mutta ei tää nyt kartan mukaan enää olla kyllä tässä. Saattaa jäädä toiseen kertaan riippari viritelemät sitten. Ehkä siinä parkkipaikalla voi vielä kaakaa tuossa keitellä sitten ja vetää jonkinlaisen loppuyhteenvedon tästä reissusta. Jaha, täältä löytyy taas tämmönen valtatie. Meni. Okei, elikkä nyt me ollaan täältä kävelty tänne. Isokivijärvellä käytiin, mutta siellä oli vähän turhan kova tuuli ja jatkettiin matkaa tänne Venesjärven kulmalle. Tästä enää loppu suora takaisin tänne. Kyltin mukaan tässä oli vielä 1,9 kilsaa. Päästiin taas tällaiseen kunnon harjumetsään. Aletaan saapua tosiaan lähtöpisteeseen ja tässä oli tää seitäkierros tai pohjoiskierros, kummin vain se haluaa tuosta lukea. Matka oli semmonen 18 kilsaa reilut ja ihan mukavan lepposasti tämä tässä käveli. Keli on ollut oikein loistava, hyvä hengittää, ei ole liian kylmä eikä liian kuuma. Ruska ei nyt täälläkään vielä mitenkään pitkällä ole, mutta pikkuhiljaa alkaa näkyä, että viikko viikolta varmaan paranee värit. Kiitos, että olit mukana ja jos tykkäsit, niin laita peukkua tai kanava tilaukseen. Mä yritän tehdä tällaisia lisää ja katsotaan, mitä tulevaisuus tuo. Siinäpä on meikäläisen ylinäppärä retkikeiti. Fancy feasti. Tässä oli tommonen viime hetken hankinta. Titaanikuppia. Siinä on kansia. 0,7 litraa vetää nestettä sisään. Siinä on ihan kätsykokkailla. Mä tein tossa reissussa tossa itselleni kaikki nuudelit ja tonnikalat. Ja nyt mä ajattelin vielä vetää, kun mulla oli tällainen kaakao tässä jäljellä. Niin nappaa vielä kaakaon tästä ennen kuin lähden ajeleen. Niin saa vähän verensokeria koholla. Kova nälkä on. Mä jotenkin ajattelin, että toi olisi pitänyt vähän paremmin nälkää toi mun lounassetti, mutta pitää ehkä käydä vielä tuossa parkanossa sitten vähän syömässä jotakin. Kais vesi olen kohta valmista. Ja toi on ihan alkoholikeiti ja siinä on kissan ruokapurkki pohjana ja sitten semmonen juomatölkki tuohon päälle ja väliin laitetaan tällainen lasikuitumattoa pikkasen väliin, niin se nostaa sieltä sen alkoholin sitten tuohon reunalle. Mulla on semmonen ihan pieni annostelijaputeli vaan, niin siitä vaan pikkasen ruikkaa. Siinä oli ja mä oon nyt polttanut. Sitä vaan vähän väliin ja aika hyvin keittelee tollasen. Mullakin on nyt kaksi kertaa tämän saanut tässä keitettyä täyteen vettä.
Mulla on tämä kokonaan annostelijapullo sitten, millä mä tuota teen. Sinne vaan siinä oli tosta korkki auki ja ruikataan. Tämähän oli se, mikä mulla siellä UKK:ssa oli tyhjentynyt bussimatkalla.